Kinnermäen asukkaita saivat syttymään nämä 200 metrissä kylästä päin rakennetut talot. Ne ovat lavasterakennelmat ohjaaja Nikita Mihalkovin 3D-elokuvayhtiön valmistettavaan tulifilmiin. Kinnermäellä asui nyt ympäri vuoden 6 ihmistä ja he pelkäävät, että filmissä esitettävä tulipalo tuhonnee ulkoilmamuseon. He esittivät Karjalan kulttuuriministerille, hätätilaministerille ja paikalliselle viranomaisille pyynnön kieltää yhtiötä kuvaamasta kylässä tulipaloa. Saitekin hetki sitten kuulla Kinnermäen emännän sanat, että se on suuri riski. Pienestäkin kipinästä voi syttyä suuri tulipalo. Täällä on 1700-1800-luvun rakennuksia. Kylä on yhtä arvokasta rakennustaidetta kuin Kiisun ulkoilmamuseo. Tämän takia elokuvien tuottajat ovat jo aikoja sitten tykänneet Kinnermäestä. Kylässä on jo kuvattu filmejä. Kinnermäen kylä on yli pieni ja on se tuo rahvasta yli 100 henkiä. Kerrassa se on tosi yli jykittävä dielo, kaikki on ihan Kinnermäen rahvaa. Tässä pakin ei ole prostois kodilois, kun tämä tuolla kusto duotsu. Tässä kysymys on vahnois karjalaisista. Kodilois, kun tämä tuolla ylen suuret. Myö varoma ylen ajal oman kylän puolessa. Meidän kylässä ei ole järviä. Kuspei vittu ruvita ottama nämä požarnikat, kun tuudaneet. Emme tiedä vielä, ken tullut sinne sitä vardoitsemaan. 3D-yhtiön varatoimitusjohtaja tuottaja Sergei Burevic on kuitenkin vakuuttanut, ettei Kinnermäellä aiota kuvata tulipaloa. On vaarallista tehdä se asutussa kylässä. Kinnermäen lavasteissa aiotaan kuvata heitä, joissa syttyy kulo. Kylässä nousee savu, mutta ei oikeasta tulipalosta, vaan savukoneesta. Se tuottaa savua vedestä. Aitoa tulipaloa kuvataan erikoiskentällä Pietarissa. Burevic huomautti, että filmiyhtiö valvoo aina kuvauspaikan paloturvallisuutta ja sen noudattamista varten kuvausryhmä tapasi eilen Karjalan hätätilaministeriön johtajien kanssa. Elokuvayhtiö kääntyi puoleemme ja pyysi takaamaan paloturvallisuutta saattamalla kuvauksiin sammutustekniikkaa ja palomiehiä. Sergei Gurevicin mukaan kohta 3D-yhtiön edustajat saapuvat Kinnermäelle tutustuakseen kyläläisiin ja vapauttaakseen heidät ennakkoluuloistaan.